No niin, moro, se on Demots täällä. Tänään tehdään Minecraft Survivalia. Mikäs laitetaan nimeksi? Survival vaikka. Hyvin yksinkertainen nimi. Sitten luodaan. Ei oikeesti. Fail Gardeni. Tuo riittää. Mä otan Fail Gardenista pois sitten. Älkää kysykö, miksi mä craftan tälleen. Mä eikö se olisi craftan normaalisti. Mietti, miksi mä lagaan niin paljon. No niin. Sitten mennään hakkaa kiveä. Pitäisikö meidän täällä hankkia rautaa ja sit siinä on hankkii rautaa vähän jotain muuta. Kautta jos löytyy timantteja. Noin akse ja sitten pikakse. Ruokaa vähän. Sitten hatara juuni luolaa tossa luolassa. Tossa toinenkin ja sitten on vähän puuta niin. Jos vaikka joutuu tekemään tuuleita tästä. Mitä on oikeesti? Mä toisen lehmä. Tänne. Nice. Nice. Ainakin tehdä se tossa se on jo tossa. Nyt mennään varovasti. Ihan chillisti. Ruokki alkaa loppuun. Minne asti mä kuolin? Tonne? Ei. Tohon. Miten? Oikeesti tähänkö mä kuolin? Jakka. Minne mun pihvit meni? Tässä on tropical fishejä, mutta mistä on mun pihvit? No, en mä niitä tarvii. Iron. Siinä onkin mun craft. Mitä tää jäbä tekee? Tästä vähän käännä. Siinä on mun puut. Minne mun craftit? Tässä. Missä mun kaikki muut kamat on? Just, sieltä tulee tollanen. Jonnekin hävis mun nyt. Mä en ehkä mene tonne mä tulla kuolemaan. Aha. Täältähän tulee kunnon arvo. Mä en edes regenaa, kun mulla ei ole yhtään ruokaa. Tuolla on nyt hemmetit pouneus. Please. Ei tässä ole vettäkin saa. No on mulla yksi rotte tässä, tää ei kyllä helpota yhtä asiaa. Tää meni tosi hyvin. Onks tää kleitä? Okei. No niin. Täällä olisi ruokaa vaikka mulle jakanut, kun ei täällä ei ottaa mitään ruokaa. Ei me vaan maan pinnalle. Ei täältä löydy yhtä lustia. Otas täällä jatketaan. Axolotleja, vitsi nyt jos olisi rautaa. Onko se sinistä?
Ei. Mikä tuo on miniskidi? Nää vaan driftailee täällä menee. Kai tää riittää nyt. Mä antaa yhden. Onpa hyvä ruokaa. Just saa hienostua. Nyt ei kannata juosta kauheasti. Voi tälleen kävellä ihan hissukseen. Siellä on rautaa, noniin. Se meni lähellä. Se oli lähellä. 5. No nyt mä menen kyllä ottaa tänne meikäläisen uunin. Se meni vähän kauas. Tosta noin, tonne noin. Crafting table mukaan. Näin. Ei hemmetti, mä aina luulen noin. Ui, lisää. Niin kaikki mobit on hävinnyt. Täällä on redstoneakin. Täällä on deep slate. Okei. Hemmetti menee mulle. Okei. Mä olisin, että siellä ei lisää, niin ei tarvitse pitää. 13. Wow! Paljon rautaita. Mä voisin ottaa kuoliikin mukaan. Missäköhän se mun uuni oli? Oliko se jossain tää? Joo, tää se oli. 5 rautaa, noin lisää sinne, niin vaan se ehti lähteä. Tosta nopea kilpi, etten kuole. Uudelleen ainakaan. Sitten mä voisin tehdä rautapikaksen. Tässä nyt on kyllä tehdä aksen tosta. Pitäisikö mun tehdä en mä tarvii liian, mä teen aksen tosta. Noin. En mä miekkaa varmaan tarvii. Mä tein sitä lopullista armoreita. Mä katsoin, että tossa oli emeraldi. Siis tää on niin huono tää paikka, kun tää voit katsoa, että toskin vaikka olisi emeraldi tai tossa on timanttia. Paljonko housuja tarvii? 7. Vai pitäisikö tehdä chest? Mä teen chestplate, se on paljon parempi. Sitten mä teen buketin ehkä. No siellä on mineshaftikin ja siellä on rautaa lisää tuolla. Aksol. Ai kato nais, tässäkin on rautaa. Ui, tästä kunnon vesihissi. Oli kyllä huono vesihissi, kun ei riittänyt loppuun. Ruskea aksel, mä en oo ikin nähnyt. Mitäs tekee? Väärään paikkaan meni ja rautaa löytyi. Tossa sitten. Oi parkour-mestari. No niin. Sitten tonne lisää. Oho, näin sillä laittaa noin. Mitä mä teen oikeesti? Mä oon ihan amatööri. 3 ei just bukettiin. Oho, misplace. Tästähän tuli ihan hyvät kamat. No, me näettiin lisää vähän. Me pitäis kyllä merkkaa jollakin, mutta ei se haittaa. Me ei ole koiria, ei me merkata mitään. Oho, kato miten. Misklikki, vitsi mä oon misklikkauksen mestari, koko ajan misklikkaa. Rautui juma, 8 ainakin. No nyt, kyllä me saadaan tästä ainakin fullit. Sieltä löytyy vielä lisää ja lisää. No niin, tuu tänne zombi, et sä mulle nähdä mitään. Tätä on nyt näin paljon, tätä on jo liikaa kohta. Onko siellä laavapuuli? No ei ollut. Bro. Ei minizombeja, kiitos. Katsotaan ihan miten Hei. Stop it, motherfucker.
23, tästä ei ole fullit niinku näin vaan. Oi vitsi mikä tulos. Tää laava ehkä vähän turvallinen. Mihin tää pystyy laittamaan tohon? Noin hyvä. Nais tosta housut. Meitä siis tulee kohta Iron Man. On kyllä maailman laadukkainta ruokaa, en oo ikinä nähnyt näin hyvää. Pitäisikö mennä ui saakeli? Aha, siihen tilastolle. Eiku toi tappoi se ehkä. Pitäisikö mun mennä tonne? Tuolta voi löytyä timantteja, mut kuolenkohan mä sinne? Tossa on lisää rautaa. Jos tuolla ei löydy timanttia, niin mä en hyppää sinne. Ei sieltä kyllä löydy. Ainakaan ei vielä näy, mutta en mä sinne mennä. Me voidaan näin shaftia. Rautaa. Ei siellä ei oo mitään. Olisiko täällä mitään? Yksi Minecraft-chesti. Ei saa. Ei tää. Miten kun ne mun piilit hävis, kun mä olisin niissä mitään mulla hyvää ruokaa. En mä hyödynnä itse asiassa mitään. Oho, zombi, lurkki. Zombi ja lurkki. Hei, nyt rauha, rauha. Eikö ihminen saa rauhaa? Hemmetti sinne mennä mun crafting. Mä teen uuden. Niin nyt mä saan tästä kypärän. Sit housut. Naisit, full armorit. Aha, sinne loppu hiilet. Tiesittekö te, että se läpi palaa pidempään kuin normit länkit? Varmaan kaikki tietää kyllä. Mitäköhän tästä tekis? Olis kaikki pitänyt tehdä charcoalia. Oi saakeli, se lurkki on siessä. Minä pysy siellä vaan. Meitsi on täällä omassa majassa. Lepakkoluola. Oikeesti, mä en edes pysty syömään näitä. Oi perhana. Näin. Mikä homma? Mä menetin nyt mun kaikki marjat melkein ton takia. En mä nyt jaksa venää kun nää sulaa tosta. Siis 14 jäi vielä sulamatta. Vähän suoraan ylöspäin, mä en jaksa olla täällä enempää. No niin, ja vihdoinkin me päästiin pois täältä ja tähän mennessä on koppi ja sitten voidaan täällä lopettaa video. Sitten tehdään vielä ovi tähän, niin tulee vähän luksusta. Millainenkohan P-card-ovi on? Mä en oo ikin tehnyt tällaista. Tällainen. No mutta video loppuu tähän ja muistakaa tilata kanavia ja tykätkää videosta. Nähdään seuraavassa yhdessä. Moikka!